No niin, täällä on Päivi sulle jo kysymys valmiina. Sä voit aloittaa sit kukkien hoitamisen ohella. Minkä toteuttaisin, jos saisit toivomushaltija antaa sulle yhden mahdollisuuden? Jos haluat toteuttaa tässä asiassa yhden toiveen, mikä se olisi? Kuljetuspalvelusta. Liikkumisesta. Joo. Liikkumisesta. Niin jos siis vaihtoehdosta, niin mä ottaisin ehkä sen sekamallin, jota kokeiltaisiin ensiksi. Eli se alueen matka ja sitten ne kilometrejä. Mutta toivoisin, että joku innostus kokeilemaan ja miettimään. Ja sitten mä ottaisin kyllä sen auton liisauksen siihen ihan oikeasti, koska joissakin tilanteissa se olisi paljon kustannustaloudellisesti ja asiakasystävällisesti. Meidän pitäisi vähän näitä miettiä kokonaisuutena. Ja ikärajasta mä oon kyllä sitä mieltä, että ikääntymisestä johtuvat, niin pitäisi olla SHL. Ja siellähän on sosiaalihuoltolaissa aivan erinomainen kuljetuspalvelujen pykälä, että sitä noudattaa. Tämä oli tämmöinen ihan kuin olisi poliitikko. Siellä on hyviä kysymyksiä, mutta otetaan silti yleisöstä kysymyksiä. Saanko mä tuonne päin mikrofonin? Tuolla eessä. Näytätkö sä kättä vielä, niin noin mikin? Ole hyvä. Mä oon Riitta Jolankin ja Helsingin Invalidien yhdistyksen puheenjohtaja. Mä olisin kysynyt tässä toi Jukka-Pekka Konttinen sanoi tästä, mainitsi hieman tästä ikäkysymyksestä ja taloudellisista rajoista ja muista, mutta tosi hyvät puheenvuorot teillä oli kaikilla. Mutta tämä liittyy nyt siihen, mitä sä vilautit myös tätä SHL:n mukaista kuljetustukiasiaa, että mun kotikunnassa mä oon kuullut sellaista, että nyt tämä sosiaalihuoltolain mukaiset kuljetustuki, niin sitä ei enää myönnettäisi alle 65-vuotiaille, että se rajoitettaisiin vaan siihen ikäihmisiin. Että tietysti ne ihmiset, jotka eivät täytä vaikeavammaisuuden niin kuin nyt nykyisen lainsäädännön mukaisia kriteerejä, eivätkä pääse tähän vammaispalvelulain mukaiseen kuljetuspalveluun, niin he eivät myöskään sitten saisi tätä SHL-mukaista, jos ovatkin vammaisia ja vähävaraisia. Kiitoksia. Että onko tämä niinku yleinen käytäntö vai onko tämä niinku paikkakohtainen? Voiko tätä ottaa jonkun soveltamisohjeiden mukaan vai onko tämä SHL niinku semmoinen ikään sito, että sitä ei voi niinku sitoa siihen ikään? Haluatko JP vastata? Mä voin. Joo. Toimiiko tämä? Se on päällä, pitäisi olla. Okei. Eli siis tosiaankin nämä on ihan paikkakuntakohtaisia siinä mielessä, että Helsingissä on nyt tehty sitten tämmöinen rajaus. Ja tosiaan, niin kuin on mainittu, niin vammaispalvelulaissa mitään ikärajoja ei ole olemassa. Mutta nythän uusi sosiaalihuoltolaki on parhaillaan siellä eduskunnasta putkahtamassa ja siinä on vaan hurjia haasteita siinäkin, että miten se toteutuu ja paljonhan tämä on niin kuin taloudellisista resursseista sitten kiinni, että niin kuin suoraa vastausta mulle ei tähän ole, mutta paikkakuntakohtaista pitkälti on. En tiedä, haluaako joku muu panelisteista vastata tähän, mutta joo, huomenna tulee Lotta Häme-Anttila tuolta STM:stä käymään, niin se voisi, vai haluatko Jaana vastata sieltä? Kommentoisin ihan sen verran, tosiaan Lottahan on tulos Suomeen, mutta kyllähän sosiaalihuoltolaki, joka on nyt siis annettu ja se on vahvistettu ja tullut voimaankin yhden pykälän osalta ja tulee lopulta osin voimaan huhtikuun alusta, niin eihän se ole ikäsidonnainen miltään osin. Mm-hmm. Että se on tietysti niin kuin muistettava ja niin kuin JP korosti, niin kunnalliset ohjeet ei voi mennä yli lainsäädännön, että kyllä näin pitää siltä osin aika tarkkaankin sitten kunnissakin miettiä, minkälaista yleisohjeistusta annetaan, koska sekin, että tietoisesti ikään kuin alistetaan kuntalaisia muutoksenhakuihin, niin se on aika kyseenalainen niin kuin oikeudellisesti menettelytapa tällaisissa aika perustavanlaatuisissa asioissa.
Kiitos. Täällä oli JP sulle suora kysymys. Lääkärin lausunnot korostuvat. Mitä mieltä JP olet tästä? Niin, lääkärin lausunnot, kyllä. Siis ne korostuu näissä kuljetuspalveluhakemuksissa hyvinkin paljon, että usein se on niin kuin monessakin paikassa ehdoton edellytys, että on se lääkärin lausunto siinä olemassa. Laki ei vaadi sitä, mutta niin kuin mun henkilökohtainen mielipide on, että se lääkärin lausunto kuitenkin antaa tietyn pohjan siihen, mistä on hyvä lähteä liikkeelle. Mutta toki sosiaalityöntekijä on se henkilö, joka arvioi sen kokonaistilanteen ja oikeuden siihen niin kuin kuljetuspalveluun. Lisää, siellä on kysymys. Saanko mä mikin tuonne keskelle? Kiitos. Eli olen Emmi Hanhikoski, johtava sosiaalityöntekijä Jyväskylästä. Ja oikeastaan mulla heräsi sellainen ajatus tuossa teidän esitysten aikana, että niin kuin THL:n koostamassa kyselyssä selvisi, niin VPL-kuljetuspalveluasiakkaista suurin osa on ikäihmisiä. Varmasti heistä osa on niin kuin ihan oikeasti vaikeavammaisia, mutta että siellä joukossa on varmaan paljon tätä ikääntymiseen mukanaan tuomaa raihnautta. Tämä on mun mielestä sen takia ongelmallinen asia, että tähän liittyvä oikeuskäytäntö on hyvin sekavaa. Ja esimerkiksi me ollaan saatu aivan niin kuin ristiriitaisia hallinto-oikeuden ratkaisuja siitä, mikä on tämmöistä ikääntymiseen, normaaliin ikääntymiseen kuuluvaa niin kuin raihnaistumista ja missä kohti se muuttuu vaikeavammaisuudeksi. Ja uskon, että moni kollega niin kuin tämän kokemuksen jakaa. Mutta toinen asia, mikä mulla tuli tästä mieleen, oli se, että meidän sosiaalityöntekijät kotikäynneillä, kun he käy tapaamassa hakijoita, niin mainostetaan palveluliikennettä. Ja sit monesti vastaus tulee näiltä ikäihmisiltä, että he ei ole koskaan käyttänyt bussia, koska he on sitä ikäluokkaa, että Suomi rupesi autoistumaan ja sitten on totuttu siihen, että mies ajaa autoa ja rouva istuu turkki päällä kyydissä ja ne kauppakassit on takapenkillä. Ja sitten kun ajolupa menee, niin sitten koetaan, että ei päästä mihinkään, vaikka niitä vaihtoehtoja on olemassa. Eli tässä tarvittaisiin ihan semmoista niin kuin oikeasti sellaista niin kuin asennemuokkausta niin kuin valtakunnallisesti tai jotenkin, että ihmiset niin kuin oppisi ajattelemaan jotenkin uudella tavalla näitä olemassa olevia vaihtoehtoja. Ja se, että julkinen joukkoliikenne siellä, missä sitä on, niin se on hyvä asia, mutta että niin kuin Päivikin tuossa totesi, että Suomessa on hirveän erilaisia alueita. Kaupungeissa joukkoliikenne toimii, mutta sitten pienillä paikkakunnilla ei. Haluatko se Päivi vastata? Joo, ihan pieni kommentti tuohon, että Turussa on esimerkiksi ollut kaupunki järjestänyt rollaattorikursseja. Ja samoin mun mielestä Helsingissä on tämän tyyppiset. Eli ikäihmiset on harjoitelleet näitä liikkumista. Ja sitten nämä koematkathan on yksi sellainen keino, että näin me ollaan muuttumassa, mutta että nämä on vaikeita kysymyksiä. Onko teillä viisasten kiveä tähän rajapintakysymykseen, ikä ja vammaispalvelulaki, sosiaalihuoltolaki? On varmaan hiertänyt niin kauan, kun nämä on ollut voimassa. Varmaan voi sanoa ainakin sen, että vammaislaissahan ei ole tällä hetkellä kuin henkilökohtaisessa avussa tämä ikään liittyvä lauseke. Että käytännössä sitten pitää katsoa, että onko se toimintarajoite sen vamman mukaisesti, niin kuin vammasta johtuva tai pitkäaikaisesta sairaudesta. Ja ei ole helppo. Mutta jos sosiaalihuolto, kunnassa on hyvä sosiaalihuoltolain mukainen kuljetuspalveluasia, ehkä Merja tulee puhumaan tästä Jäntimeren Helsingistä kokemuksestakin, mä oon raportoinut sen tässä meidän raportissa, että miten käy, jos otetaan pois SHL-mukaiset kuljetuspalvelut ja mennään vaan pelkällä VPL:llä, niin aika huonosti käy niin kuin taloudellisesti, niin kaikki siirtyy VPL:ään. Pitäisi katsoa sitä liikkumista kokonaisuutena ja nyt sitten ihan muistuttaisin, että esimerkiksi Pieksämäellä on lasten joukkoliikenteen käyttö niin on maksutonta ja he ovat säästäneet, kaupunki on säästänyt siellä. Se on mun Facebookissa, nyt mä oon viitannut sitä myöskin.
Hiipiä, sinulla oli kommentti. Ihan lyhyesti vaan tuohon sosiaalihuoltolain mukaiseen liikkumisen tukeen ja sitten tota vammaispalvelulain mukaiseen kuljetuspalveluun, niin nyt mitä on suunnitteilla ja lukenut nyt tätä, tai minkä muotoinen se sosiaalihuoltolain mukainen liikkumisen tuki on, niin hyvin tärkeää on nyt, että laaditaan selkeät niin kuin soveltamisohjeet, että miten niitä pykäliä sovelletaan, koska tota, ne pykälät on jokseenkin aika lailla jopa samannäköisiä joiltain osin. Eli pointtina se, että tarvitaan soveltamisohjeita. Joo. Ja noita sosiaalihuoltolakikysymyksiä voi tosiaan huomenna kysyä Lotta Hämeen Anttilalta. Meidän muuten äänestys on aika syvällä mallilla. 82,1% on sitä mieltä, että pitäisi kokeilla kilometrien myöntämistä matkojen sijaan. Nyt minun on pakko mennä ohjelmassa eteenpäin.